Moro. Mä nyt tänne lisäsin vielä yhden sen diodin. Mutta siihen tuli sitten taas lisää sitten vähän ongelmia. Okei, nyt se lataa ton verran. Auto ei enää tykkää tästä näin jostain syystä. Latausjännittäjä. Tää näyttää vaan 15,5 jostain syystä, en tiedä minkä takia. Jatketaanpa siitä, mihinkä jäätiin. Elikkäs tämä Punto Eku ei tykännyt sitä 15,9 voltin latausjännitteestä. No kyllähän se olikin ihan älyttömän korkea. Niin ei tosiaan liikkunut enää auto mitään, ei kulkenut mihinkään enää pätki vaan. Elikkä se latausjännite oli liian korkea vaan. Ei Eku ei vaan händlännyt sitä niin. Ehkä mulla oli silloin kolme tämmöstä diodia, mitä mä viimeksi käytin. Noin niitä silikonidiodeja. Mä tein tähän tämmösen testipenkin, niin mulla on tämmösiä erilaisia diodeja, mutta mä kerron kohta noista enemmän, niin katsotaan nyt minkälainen se jännitteen pudotus oli kolmella näillä silikonidiodilla. Täällä on 11,32. Mitäs kahdella tämmöisellä on 11,73. Eikä tällä se toimi. Yksitoista seitsemän kolme, mutta tällä ei toimi enää. 11,32. Mikäs täällä on jännite tässä akussa? 12,59. Eikä se jännitteen alenema oli liian paljon tämän kolmannen diodin kanssa. Eli kun tästä yhtä 1,2-1,3 volttia sitten jotain sitä luokkaa. Niin. No, näitähän saa tietenkin erilaisia diodeja myöskin. Eli nämä on Skotky. En tiedä miten kuulu sanoa, mutta tämmöisiä kumminkin. Niin näissä on tämä jännitteen alenema eri. Katsotaanpas tästä. Tämä oli se 11,32.
Entäs tämä toinen? 11.48. 49. Eli semmonen 0, no ei nyt ihan 0,2, mutta melkein. Vajaa 0,2 volttia. On näitä se jännitteen alenema ero. Eli näillä, kun vertaa silikonidiodia ja tämä skotskydiodia, niin näillä on noin puolet eroa siinä jännitteen alenemassa. Eli kun mä vaihan se mun kolmannen, mikä mulla oli tämmönen silikonidiodi, vaihan sen tämmöiseen skotskyyn, niin mun latausjännite laskee. Eli mä oikein sitä nyt seuraavaksi. Mä nyt voin näyttää, että mitä nämä nyt on. No kylläpäs näkyykin tosta huonosti, mutta kyllä parempaa yksilöä. SR 500. M. Onko se M1C vai MIC? SR 500. Eikä tämmösiä. Nuo oli 5 amperin nuo diodit. Ja nämä on 10 amperin, mutta tähän riittää tämmönen 5 amperinkin. Tuohon riittäisi periaatteessa amperinkin diodi tehon kestoltaan. Ja voltit näistä ei mene rikki, eli tämä isompi, kestikö se peräti niin kuin 1000 volttia. Ja tämä pieni pitäisi kestää 100 volttia, niin sekin nyt riittää ihan heittämällä. Että nuo kyllä pelittää hienosti tässä niin kuin meidän hommassa. Mutta juu, lähdetään nyt testaamaan, että toimisiko se nyt tuolla. Eli kaksi tämmöistä plus yksi tämmöinen uudempi. Niin katsotaan, toimisiko tämä auto nyt sille. Jos se ei toimi, niin sitten pitää keksiä vähän jotain muuta yhdistelmää noilla, että saadaan se pelittämään. No joo, eli tämmönen kyhäämä lähtee nyt seuraavaksi testiin. Katsotaan, mitä tämä näyttää. 12.58. Eikä semmonen vajaa 1,1 volttia. No juu, lähdetään testaamaan. No joo, nyt tämä käy ainakin normaalisti. 15.72 on latausjänne nyt. Tällä patentilla. Tiedä sitä, miten korkeaksi tää nousee vielä. Rataa, mitä tää lataa. Viittä seitsemää, viittä kuutta. Ei se varmaan paljon sitä enää nouse. Testiä, toimiiko tää auto nyt? Toivottavasti. Thank you.
testilenkki heitetty ja tämä autohan pelittää aivan niin kuin mallikkaasti, että ei ollut oikein niin kuin mitään pahaa sanottavaa. Tyhjäkäyllä muutaman kerran se pätkytti vähän jotenkin, mutta se voi johtua tästä kylmästä kelistä vaan, että sen takia se oli vähän omituinen tässä tyhjäkäynnillä. Mutta nyt tämä ainakin toimii ihan varsinkin mallikkaasti ja se nyt on kohtuu kova. Ajossa semmoista 15,5 volttia se näytti. Että ihan niin kuin sopivan tälle akustolle, että meillä LTO-kennoille. Ja tää on varmaan niin kuin aika optimia näillä LTO-kennoilla. Kun mähän latahin silloin tänään 15,9 volttia, mä kokeilin pikkasen soittaa, niin jäinten laski suoraan heti 15,5 volttia. Eli niin kuin ihan niin kuin pienellä kuormalla jo. Elikkä näitä on varmaan aika turha ladata se yli sen 15,5 volttia. En mä ainakaan sitä korkeammalle ajatellut nostaa latausen niin, että ikinä sitä 15,5 volttia, koska siitä ei kerran äkkiä vaan hyödy mitään. Elikkä se on se laturi, mikä antaa sen sitä korkeammalle sitä voimaa. Elikkä se akustusatus, se voimamaa, se tulee niinku laturista sen jälkeen. 15,5 voltin yläpuolella. Tämä nyt on katsellut, niin ulkomaallinen suosittelee 15,6 volttia. Elikkä sekin kyllä voi olla ihan niin kuin hyvä, se 15,6 volttia. Näitähän saisi ladata yli 16 voltillakin, mutta sitä ei vaan hyödy varmaan oikeastaan sitä mitään enää. Tämä ainakin omien testien perusteella nyt, niin ei ole järkeä ladata sitä kovempaa. Seuraavaksi tässä ettei sitä laturia vaan, että mistä mä saan 15,5 voltin laturi hommattua. Elikkä mä tarvitsen tähän sen laturin sitten seuraavaksi tapahtumia näin, kun eihän mä auto tyhjäkäynnä soittelen tapahtumissa. Se on muutenkin vähän, ei ole niin ekologinen teko kumminkaan se muutenkaan, eikä se muutenkaan ole mukava pitää autoa tyhjäkäynnä sieltä kun soittelee. Varsinkaan missä isommassa tapahtumassa. Niin pitää no etsiä jostain se joku laturi. Mutta kaikki lataa järjestäessä 14,4 volttia tai 14 volttia tai jotain semmoista. Että joutuu varmaan Kiinassa tilaamaan jonkun laturi. Ja mikä nyt kestää tai niin tässä 10 amperin sulakekin vielä riittää sille, niin se on vähän haastavampi homma, että mistä löytää semmosen laturi, mahdollisimman järeä laturi, mikä lataa vähintään sen 15,5 volttia ja sitten vielä pitäisi se 10 amperia tai 10 amperin sulake pitäisi riittää. Eikä pitää nyt katsoa, että miten tehokkaan sitä pystyy sitten ostamaan ylipäätään. Eri asia, jos pistäisi vaikka 16 amperin sulakkeen perään, mutta kun ei semmoisiakaan tai tapahtumissa oikein olla, että kaikki on järjestää sitä 10 amperia luultavastikin. Pitää etsiä joku laturi. Siitä tulee sitten myöhemmin video siitä aiheesta. Se jatketaan siitä sitten silloin. Tämä nyt tällä kertaa nyt tämä enempää. Morjens.